Laura Hietamäki, takana on peli Rönnbytä vastaan. Rönnby vei ottelun 5-2. Minkälaiset mietteet jäi näin heti tuoreelta pelin jälkeen? Ihan hyvä, että uskallettiin pelata ja kun uskallettiin pelata, niin saatiin luotua niitä maalipaikkoja. Ja kun laitetaan paikoista sisään, niin peli olisi voinut olla ihan mitä erilainenkin. No, ekaan erään tuonne katsomoon näytti, että olitte aika pesukoneessa ajoittaa, että siinä ei hirveän montaa paikkaa ollut. Oliko se jännityksestä vai mistä? Ehkä siinä oli pieni jännitys, että sitten kun saatiin se, tai uskottiin omaan tekemiseen, pysyttiin niitä kaverin perässä, niin kuin se siitä sitten lähti. Toinen erä hyvä, kolmas erä ratkesi sitten ruotsalaisten vahvaan kaksinkamppailupelaamiseen, mistä ne teki ne muutamat maalit. Olihan meillä tuossa 6-5 ja rankkari saatiin, YV oli ja kaikkea, että kyllä siinä yritettiin koko ajan. No, tämä tulos tiesi sitä, että huomenna vastaan tulee Tampereen klassikki. Mitä se herättää mietteitä näin tuoreelta? Ei mitään, ihan hieno päästä pelaan taas hyvää joukkuetta vastaan. No, henkilökohtainen mielipide, kumpaa vastaan olisit ennemmin pelannut, klassikkia vai Zürichiä? Aivan sama, että tämä pitääkin voittaa. Niin. Että ei ole väliä. Ei ole väliä. Ja huomenna on sitten minkälainen tatsi? Voittoa lähdetään hakemaan.